Astu puoliväliin haalaria kohti. Astu aivan haalarin eteen. Katse haalarissa. Kyykisty siihen haalarin eteen, mutta pidä katse haalarissa. Ja houkuttele koiraa. Älä koske vielä koiraa. Nui, houkuttele sitä haistamaan sitä haalaria. Hyvä. Kehu koiraa. Hyvä. Ja ota hienosti. Ja voit ottaa sitten taluttimesta nyt ja tulla tänne. Ja nyt tehdään niin semmoiset ohitukset. Eli ihan pitkä hihmatti ja sieltä päästä tulee koira tulee. Kun meni hyvin, niin tehdäänpä toisen kerran. No niin, kyllä. Oikealta puolta esiin. Laske käsi vaan alas. No niin, mennäänpä tänne kävelemään.